Hyvät ystävät, ensinnäkin kiva olla koolla täällä Olli kampanjatoimistolla tässä vaalien loppusuoralla, koska täällä on vähän nyt erityinen tunnelma. Kyllähän tässä aistii, että tässä ollaan niin kuin loppusuoralla ja semmoinen sopiva kuhina on niin kuin vaaleihin liittyen käynnissä. Mutta tämä aihe, mikä tähän meidän kohtaamiseen on valittu, ei ole presidentinvaaliaihe, paitsi että mun tekee mieli sanoa, että siltä osin se on, että se presidentin arvojohtajuus on myös, niin kuin pitää sisällään ajatuksen siitä, että onko Suomi todella kaikkien Suomessa olevien Suomi. Miten me suhtaudutaan vähemmistöihin. Se on minusta yksi presidentin niin kuin tärkeä mittari, että miten hän kohtelee ja millä tavalla hän haluaa Suomen olevan avoin. Toisaalta miten hän haluaa varmistaa, että tänne tulevat, muualta tulleet ihmiset kotoutuvat, niin kuin vahvistavat suomalaista yhteiskuntaa ja sen tasa-arvokäsitystä ja oikeusvaltioperiaatetta, mutta samalla, että miten me tehdään meidän erilaisuudesta rikkaus tässä maassa. Ja totta kai presidentin ulko- ja turvallisuuspoliittinen niin kuin tärkein tehtävä, mikä hän perustuslain nojallakin hänen tärkein tehtävänsä on myös niin kuin vahva katse niin kuin globaaliin todellisuuteen, syihin pakolaisuuden taustalla, ilmastonmuutoksen kriisin aiheuttamiin paineisiin ihmisten jättää omia kotiseutujaan, sotien ja konfliktien kaameat vaikutukset, yksittäisten ihmisten elämään, inhimillinen kärsimys ja toisaalta niiden niin kuin maailmanlaajuiset vaikutukset nyt, kun maailman maiden jännitteet niiden välillä kiristyvät, erityisesti suurvaltojen välillä, ja Suomi tässä Venäjän naapurimaana tietenkin on niin kuin aivan erityisessä asemassa. Olemme siis kaikki mukaan, mitä maahanmuuttajanainen tarvitsee, ensimmäinen osio. Ja täällä Olli Rehnin kampanjatoimistolla. Ja itse olen siis Anna Svanjum, opettaja tuolta Itä-Helsingistä. Ja tänään mun seurassa täällä on Seida Sofroni. Haluatte kertoa Seida itsestäsi nopeasti? Joo, voisinhan tietysti. Ensinnäkin kiitoksia kutsusta. Ilo olla täällä puhumassa tärkeästä aiheesta. Tosiaan Seida Sohrabi ja Helsingin kaupungin varavaltuutettu kokoomuksen listoilta ja alun perin 5-vuotiaana tullut kiintiöpakolaisena Suomeen, Irakissa syntynyt ja kaikki koulut käynyt täällä ja valtioteiden maisteri koulutukseltani ja nykyisin asun Helsingissä tietysti. Ja sitten meillä on Vahide Fana. Kerroksä Vahide itsestäsi ja taustastasi? On todella ilo olla täällä ja mä kiitän Annika, joka on ottanut tämän asian tosissaan ja maahanmuuttajanaisten kotoutumista ja mukaan ottamista. Nyt nähdään ihan konkreettinen tilaisuus, vaikka se on pieni ja ensimmäinen askel, mutta kuitenkin tämä tarkoittaa aika paljon. Mä olen Vahide Fana, helsinkiläinen 3 lapsen äiti ja keskustaan olen liittynyt mukaan 2018. Koulutukseltani olen terveydenhoitaja, mutta teen työtä TE-toimistossa, missä autan maahanmuuttajia työllistymään, eli työllisyyspalveluissa. Minäkin olen tullut sama kuin Seida Sohrabi kiintiöpakolaisena vuonna 2002, 17-vuotiaana. Ja itse olen viihtynyt todella paljon, mutta maahanmuuttajanaisten ongelmien mukaan joskus olen päätynyt keskustaan ja olen pyytänyt, että otetaan tämä ongelma tosissaan ja autetaan teitä. Ja nyt muutaman vuoden päästä me ollaan tässä tilanteessa ja olen todella iloinen. Aloitetaan tämmöisellä tosi pienellä kysymyksellä, että miten voidaan parantaa maahanmuuttajanaisten asemaa ja työllisyyttä. Ja nyt mun mielestä tärkeää on myös miettiä, että maahanmuuttajanaisia on siis monenlaisia maahanmuuttajanaisia ihan ympäri maailman. Että helposti kun puhutaan maahanmuuttajanaisista, niin ajatellaan jotain Lähi-idästä tai Afrikasta, Afrikan mantereelta, Afrikan maista tulevaa naista, mutta naisethan on moninaisia tässäkin, että maahanmuuttaja on sellainen, joka on tullut tänne jostain muualta, vaikka ihan vaan tuosta naapurimaista Ruotsista tai Virosta tai Venäjältä. Että ei pidä
lokeroida ihmiset? Joo, no jos mä vaikka aloittaisin sillä tavalla, että tosiaan niin kuin sä sanoit, tämä on niin kuin laaja kysymys. Ja ehkä mä niin kuin itse näen sen niin, että on olemassa työperäisiä maahanmuuttajia, joihin kuuluu ehkä mun ajatuksessa ne, jotka tulee opiskelun perässä myös Suomeen opiskelemaan tai sitten rakkauden perässä, jolloin he on yleensä paremmassa asemassa lähtökohtaisesti nämä asiat. Ja sitten me puhutaan humanitaarisista maahanmuuttajista, jotka myöskin erinäisistä syistä ovat saapuneet Suomeen yleensä kiintiöpakolaisuuden tai siis kiintiön kautta tai sitten turvapaikanhakijana ovat saaneet sitten Suomesta käsin sen turvapaikan, mutta kuitenkin humanitaarisista syistä. Ja hyvin usein ne lähtökohdat, mistä nämä ihmiset tulevat, on myös erilaiset. Kun mä puhun maahanmuutosta, mikä on ollut yksi ydinteemoja politiikassani, niin mä oon nimenomaan keskittynyt puhumaan humanitaarisista maahanmuuttajista. Ja humanitaariset maahanmuuttajat, kuten me tiedetään, niin moni heistä on Lähi-idän seudulta, Keski-Aasiasta, Afrikasta. Ja siellä on juuri näitä traumoja, sotakokemuksia ja myöskin ihan rehellisesti kulttuuriin ja uskontoon liittyviä hyvin kielteisiä ilmiöitä, jotka liittyy muun muassa kunniaan liittyvään väkivaltaan. Ja nykyään Suomessa on hyvin paljon... Kaikki hyvin. Kaikki on ihan hyvin. Joo. Okei. Ei hätää. No hyvä. Niin kunniaan liittyvä väkivalta, joka on ollut hyvin pitkään meillä Suomessakin menossa tabuasia, ja se on yhä enemmän noussut ilmiönä esille, ja esimerkkien kautta pakkoavioliitot, naisten sukuelinten silpominen, se, että ei päästetä oppimaan suomen kieltä ja päästetä töihin ja otetaan kortit ja niin edelleen, mitkä on näitä ilmiöitä myöskin olemassa siis suomalaisessa yhteiskunnassa, siis tämmöinen lähisuhdeväkivalta, joka voitaisiin ehkä niin kuin läheisesti, mutta tämä kunniaan liittyvä väkivalta on hyvin yleinen siis tietystä. Mutta yksi on se, että kohdellaan ihmistä kuin ihmistä, niin kuin, että ihminen kohtaa ihmisen lämmöllä, inhimillisyydellä. Sitten ollaan realistisia niiden tosiseikkojen kanssa, että mistä nämä ihmiset tulee, mitkä on ne ongelmat. Ja sitten kolmas on tietenkin se, että suomalainen kulttuuri ja arvopohjat perustuu tietynlaisiin asioihin, kuten siihen, että tasa-arvo on meille tärkeä arvo, yhdenvertaisuus meille tärkeä arvo. Se, että jokainen saa toteuttaa itseänsä juuri sellaisena kuin on, niin pidetään näistä niin kuin kiinni. Että tavallaan niin kuin suomalainen arvopohja edellä niissä ristiriidoissa, kun tulee. Niin silloin me voidaan niin kuin auttaa näitä naisia myös siinä niin, että nämä ainakin tässä alussa tulee mieleen. Hyvä. Joo, mä voin jatkaa samoilla linjoilla Saidan kanssa. Eli maahanmuuttajanaiset ovat iso kirjo erilaisista taustoista, erilaisia edellytyksiä päästä Suomen yhteiskuntaan, työllistyä, erilainen koulutustausta. Mutta jos kaikkia mukaan huomioidessa, huomioimme, että silti maahanmuuttajanaisten työllisyys ja asema on heikommassa asemassa verrattuna maahanmuuttajan miehiä. Maahanmuuttajanaisilla on useampia vaikeuksia päästä töihin, jäädä työpaikalla, kun useimmiten on määräaikaistyösopimuksia. Heillä on, just sanoin, että työttömyysjaksot voivat olla pidempiä. Ja muutenkin ne, jotka pääsevät Suomeen, he ovat sen ikäisiä, jotka saavat perheellisäystä lapsia, on helposti mahdollista jäädä kotiin. Mutta tutkimuksen mukaan just 3 eri maasta on eniten vaikeuksia työllistyä ja päästä mukaan yhteiskuntaan. Se on Somali, Irak, Afganistan. Eli nämä 3 ryhmää on kaikkein surkein, joka työllisyys oli joku 41%. Mä en muista tarkkaan se luku, mutta heillä oli erittäin paljon vaikeuksia päästä mukaan. Joku koulutus puuttuu, tai on taustalla traumoja, tai kulttuurisia esteitä just, kuten Saida mainitsi. Et kun mietitään tarkalleen, että mitkä maahanmuuttajaryhmät tarvitsevat mitä, tai heillä minkälaisia tarpeita on, että vastataan niihin tarpeisiin, sitten me ollaan hyvällä tavalla.
Niin just tämä, tuossa oli muutama viikko sitten oli tämmöiset, kun sä oot tullut siellä TE-toimistossa, niin oli tämmöisestä iranilaistaustaisesta naisesta, joka oli tullut Tampereelle opiskelemaan ja sitten perheenyhdistyksellä myös puoliso ja lapset Suomeen. Niin hän koki sitten taas sitä, että kun he ei ollut ollut TE-toimiston kanssa missään tekemisissä, niin heiltä oli jäänyt sitten taas tämmöinen niin kuin suomalaiseen yhteiskuntaan integrointi kokonaan. Että heitä ei ollut niin kuin ollenkaan kerrottu, että miten suomalaisessa yhteiskunnassa toimitaan. Ja tähän mä oon törmännyt muutenkin, että ihan siis ystäväni ovat tulleet Briteistä, niin kokee, että suomalaiset pitää monia asioita itsestäänselvinä, jotka niin kuin me oletetaan, että muutkin tietää, miten täällä toimitaan. Ehkä niin kuin itse just kun mietin näitä kysymyksiä, niin jäin siihen, että miten se meidän tiedottaa, että miten nämä, jotka ovat siellä kotona lasten kanssa, vaikka siellä alistetussa parisuhteessa, niin miten he saa sen tiedon? Mistä he tietää, mitkä on heidän oikeudet niin kuin Suomessa? Onko meillä on selkokieliset uutiset Yleisradiossa, mutta mikä on se muu tiedotus? Millä he saa sen tiedon? Miten me Sä koskit aika hyvän kysymyksen. Ja siis just siihen, että on asioita, mitä me otetaan itsestäänselvyytenä. Muun muassa se, että jos otetaan vaikka esimerkkinä meidän perheen, kun meidän perhe tuli 96 Suomeen Vaasaan, niin tietysti me niin kuin lennätettiin siis Suomeen. Ja se oli ensimmäinen matka, jolloin mä sain Coca-Colaa. Sain puhtaat uudet vaatteet, tai siis uudet, meinaan ostetut täysin uudet. Muistan, että kengät tuoksuu oudolle ja ne oli kuminhajua, koska se oli ihan uusi. Ensimmäistä kertaa Coca-Colaa, ensimmäistä kertaa kunnon bussissa, ensimmäistä kertaa lentokoneeseen, siistit vessat. Nämä oli niin kuin mun kokemuksia, mutta sitten mun vanhemmille niin hissi oli täysin uusi kokemus. Ei he ollut ikinä ollut, tai ainakaan mun äiti ollut hississä. Ensimmäinen kerta, kun äiti lentokentällä tapasi tummaihoisen ihmisen. Tultiin Suomeen, mikä on suosikki, missä me usein puhutaan. Ehkä presidentinvaaleissa ei hirveän paljon, mutta eduskuntavaaleissa ja muissa vaaleissa on verotus. Ei ihmiset tiedä, mitä tarkoittaa vero. Eli mä tuun niinku siihen, mikä se johtopäätös on, että on se ihmisiä, jotka on luku- ja kirjoitustaidottomia. He tulee ihan siis lähtökohdista, että niillä ei ole sellaisia taitoja. Miettikää, jos on ihminen, joka on luku- ja kirjoitustaidoton, niin kuinka paljon tietoa vaille oikeuksista, velvollisuuksista hän jää. Eli toisin sanoen me pitää ottaa ihan niin puhtaalta pöydältä. Ja justiinsa, niin kuin tässä ehkä alussa keskustelu tuli, että ihmiset tulee eri lähtökohdista, eri tilanteissa, niin meidän pitää niin kuin arvioida, että missä kohtaa tätä prosessia. Ja hyvin useammassa tapauksessa, kuten sanoin, humanitaarisista syistä tulee, varsinkin naiset, niin meidän pitää aloittaa ihan siitä luku- ja kirjoitustaidosta. Ja tällä hetkellä tässä tämän hallituksen aikana on hallituskauden aikana puhuttu yhteiskuntaorientaatiosta, eli tavallaan siis siitä, että jotenkin tämmöinen peruskoulun oppimäärä ja myöskin sellainen niin kuin vastuu, oikeudet ja just nämä perusasiat, niin ne integroitaisiin tähän yhteiskuntaorientaatioon, joka sitten en tiedä, että olisi sitä 2 vuotta, 3 vuotta, ehkä kehityksen mukaan tai tavallaan, että missä kohtaa jokainen on, niin se on mun mielestä kuulostaa erittäin tervetulleelta ajatukselta. Ja toisin sanoen, että meidän täytyy saada ihmisistä välittömästi koppi, kun he tulee Suomeen. Jälleen kerran palaan ihan lyhyesti meidän perheeseen. Kun me tultiin Suomeen, niin isä meni välittömästi suomen kielen kursseille. Lapset päiväkotiin, minä ja mun pikkuveli päiväkotiin. Isommat sisarukset, vanhemmat sisarukset, he meni kouluun ja äiti jäi kotiin. Miettikää ihminen, joka on elänyt pakolaisleirillä sisarusten ympäröimään 10 sisarusta, ja äitinsä jätti sinne ja koko yhteisönsä jätti sinne, ja sitten 5 lapsen kanssa tulee täysin uuteen maahan, uuteen yhteiskuntaan. Mies menee jonnekin, lapset päiväkotiin, kouluun, sen varaan ymmärtää, ja hän jää ihan yksin siinä. Niin tässä oli esimerkki siitä virheestä, mitä tehtiin. Joo, ja mä voin jatkaa just sama, että kun maahanmuuttajat tulevat tänne, se on erittäin tärkeää, että heti otetaan koppin. Heti annetaan ohjeita, heti annetaan neuvoja, että miten Suomessa toimitaan. Vaikka täällä on, mikä arvoja Suomessa on, onko työllistyminen arvo, mikä on naisten rooli Suomessa, mitä suomalaiset naiset arvostavat ja mitä me Suomessa arvostetaan maahanmuuttajia. Että mitä me odotamme maahanmuuttajista. Esimerkiksi humanitaarinen perusteen, jos joku on tullut, ne luulevat, että he ovat ottaneet meitä tästä syystä. Ja me voimme olla rauhassa tässä.
ne eivät ajattele, että pitäisi lähteä töihin. Et heti ikään kuin jokaisen rooli heti selville, että mitä jokainen pitäisi tehdä. Ja sitten maahanmuuttajanaisten asiasta, esimerkiksi mun asiakkaita on ollut 11 vuotta Suomessa ilman kielitaitoja, synnyttänyt 4 lasta, lapset on koulussa, mutta edelleen äiti kielitaidoton, ilman mitään kontaktia, ilman ystäviä. Niiden kanssa mun mielestä paras asia on olla yhteydessä neuvolan kautta. Ei tarvitse epäröidä, että mitä me voimme vaikka luoda erikseen. Joku järjestelmä, että otetaan heitä autetaan. Et näillä järjestelmillä, mikä meillä on, neuvola, koulu, lääkäri, jokainen voi toimia vaikka kotoutujana. Ja muuten mun henkilökohtainen toive olisi kantasuomalaisesta. Et itse suomalaiset ottavat vähän avoimet syyt, kun täällä kukaan ei puhu kenelle. Maahanmuuttaja yrittää itse vaikka tervehtiä, kukaan ei tervehdi hänelle. Jos yrittää tehdä silmäkontaktia, ihmiset liikuttaa päätään. Se on valitettavasti se todellisuus. Mä joskus itse, kun tulin huivin kanssa. Jopa ihmiset pelkäsivät, kun käveli ohi. Ja esimerkiksi just musliminainen, joka on päättynyt Suomeen, hän ei tiedä, että mitä vika on musliminaisessa ja mikä vika hänen huivissa ja mikä vika hänen koko asenteella, koska hän on elänyt koko elämänsä sillä tavalla. Koko vaikka 7 sukupolvi on elänyt samalla tavalla, on omaksunut joku tietyn roolin. Yhtäkkiä täällä ihmiset eivät, ne hyväksyvät, mutta ne eivät tunnista. Ja sitten ihmiset vieraantuvat, lähtevät vähän kauas ja tämä nainen jää yksin. Eikä tiedä mikä syy on, että ihmiset lähtee pois tai kauan. Niin, että tulee sellainen ulkopuolisuuden tunne ja sitten sitä kautta. Niin, joo. Ja hyvä, että otit tuon neuvolatista. Mä just mietin, että mitkä olisi niitä ratkaisuja näihin. Että itse tietenkin opettajana olen tekemisissä jo niin kuin toisen polven maahanmuuttajataustaisten, jotka koen heitä, mun mielestä on täysin suomalaisia lapsia. Kun he on Suomessa syntynyt ja Suomessa käynyt koulut ja päiväkodilla ja näin, mutta että missä tilanteessa sitten esimerkiksi lapsi joutuu toimimaan vanhempiensa tulkkina. Et miten sitten tämmöinen äiti, joka on kotona ja hänen pitää mennä lääkäriin, niin lähteekö lapsi sitten tulkiksi lääkäriin? Että onko se niinku sitten, että mikä sen lapsen niinku, mun mielestä, ja meillä on siis koulussakin niitä tilanteita, että tulkkia ei saada ja lapsi toimii opettajan ja vanhempien välisenä tulkkina. Niin musta se on aika raju tilanne. Joo. Siis itse on ollut myös TE-toimistossa asiakaspalvelussa töissä ja olen kohdannut näitä tapauksia, että siis ihmisiä, jotka on tavallaan jäänyt siihen systeemiin ja kaikenlaisia tarinoita ja muuta. Jos kyse avasi silmiä ja tällä hetkellä teen sijaisuutta tuolla erässä koulussa tuolla Helsingissä opetaan erityislapsia tai nuoria ja siellä on todella paljon maahanmuuttajataustaisia. Ja mä ehkä tarttuisin tuohon, mitä sä sanoit, että kun täällä kävellään ja ollaan, niin tämä tämmöinen tervehtiminen, toisten kohtaaminen, näkeminen, niin mä luulen, että suomalaisessa kulttuurissa ja yhteiskunnassa ihan kaikki me voidaan niin kuin miettiä sitä, että voitaisiinko me jokainen tehdä jotakin sen hyväksi. Et mä uskon, että se ei ole, siis varmasti on niin kuin näin, että maahanmuuttaja kohtaa just tilanteita, että suomalainen ei tervehti tai ei näe, mutta mä luulen, veikkaisin, että ehkä kantasuomalaiset vähän toisilleenkin hiukan sellaisia, että tasavertaisesti vähän ylhyjä, sanotaan näin. Että siinä mielessä tasavertaisuus toteutuu. Ja siitä mun tuli mieleen, että jälleen vähän palatakseni tuohon nuoruuteen ja lapsuuteen, niin kun me tultiin Suomeen, niin meillä oli naapurissa sellaiset pariskunta. Heidän nimi oli Raimo ja Aila, ja heidän lapset oli just muuttanut pois kotoa. Ja heillä oli 2-3 kissaa, ja meillä oli pakolaisleireillä ollut meillä sisaruksilla, vanhemmilla sisaruksilla jollakin kissoja, ja ne leikki ne kissat siellä ulkona, tai kissat olivat ulkona, ja sitten sisarukset oli, ja me oltiin ulkona leikkimässä.
sitten lapset kohtasivat kissat ja sitten sitä kautta kohdattiin Raimo ja Aila. Ja tietysti he sitten huomasivat, että näähän ei puhu yhtään suomea, missä niitä vanhemmat on, ketä nämä on. Ja sitten vanhemmat tulee paikalle ja heillä on perinteiset kurdilaiset vaatteet. Siis ne tosiaan käytti monta kuukautta ihan kurdilaisia perinteisiä siis kansanpukuja. Ja sitten siinä ne keskenään huomasivat, että tämä ei puhu kurdia ja tämä ei puhu suomea, mutta kyllä me kuitenkin päästiin niin kuin yhteisymmärrykseen ja tavallaan kommunikoitiin, koska kommunikointi ihmislajille, vaikka ei tarvitse puhua, niin aika moni voi ajatella, että mitä siinä tapahtuu. Ja vanhemmat ystävystyivät näiden naapureiden kanssa ja me käytiin heidän luona, he kävi meidän luona. Ja siellä heidän luona, niillä oli sellainen iso pullo karkkeja, niin meidän vanhemmat oli opettanut, että pitää olla kohtelias, ei saa ottaa liikaa karkkeja, mutta kyllä ne aika nopeasti tyhjeni ne karkit, koska se oli meille ensimmäisiä kokemuksia oikeasti makeisesta, koska aikaisemmin banaani oli ollut se läheisin makeinen, mitä meillä oli ollut. Ja ne oli ihan todella hyviä ne karkit, suomalaiset karkit muutenkin. Niin tämmöinen kohtaaminen, missä niin naapurit ottaa meidät vastaan, niin me otetaan heidät vastaan. Ja edelleenkin Raimo ja Aila, niin he on mun läheisiä ystäviä ja arvostan heitä suuresti, että laitoin just tässä hiljattainkin Raimolle niin viestiä, että he on niin nyt jo iäkkäitä, niin se, että mun on niin sanottava toi, että te teitte suuren vaikutuksen, lähtemättömän vaikutuksen, että se ei maksanut mitään. Joo, se on tärkeää. Ei maksanut mitään. Joo. Otin tärkeän asian esille, eli naapurit. Ne on läheisiä ihmisiä, jotka voi vaikuttaa vaikka ihan ensimmäisestä päivästä. Ja kuten sanoit, se on ihan ilmainen. Ei tarvitse tehdä muuta kuin vähän avoin sydän ja sitten sellainen lämmin kohtelu. Joo, oppilaiden kanssa katsotaan semmoista, en muista minkä teeman alla se on jonkun tämmöisen kaputetun projektin alla, sellainen video maahanmuuttajista ja heidän niin kuin arjestaan, niin siinä on sellainen lähihoitaja nainen, joka kertoo, että kun hänelle sitten kerrottiin, että hän on saanut asunnon, niin sitten tämä ihminen vei hänet sinne asuntoon ja antoi avaimet käteen ja sanoi, että heippa. Ja sitten hän jäi siihen yksin, siihen asuntoon, eikä hän tiennyt. Ja sitten hän ymmärsi, että Suomessa ei voi mennä soittaa ovikelloa ja lainaa sokeria, kun ihmiset ei avaa ovea. Tai että kun sä tulet rappukäytöön, niin se mitä sä sanoit, että me suomalaiset tehdään sitä kyllä ihan toisillemme. Että sille ei ole niinku merkitystä, että kuka siinä on. Niin se ovi vedetään kiinni, jos siellä rappukäytössä on joku odottamassa hissiä. Mutta just tämä, että mentäisiin se kohdattaisiin huomioon, otettaisiin mukaan. Mutta voi olla myös vaikea, kun ei oikein tiedä, että miten kohtaa. Että sekin on niinku semmoinen. No, on todella monia ihmisiä, jotka on asunut Suomessa vuosikausia, vaikka yli 10, jopa 20 vuotta, mutta ei ole yhtään suomalaista ystävää. Uskotteko siihen? Ei ole mitään kohtaamisia, jos on töissä joku asiakas, tai muuten, jos ei ole töissä, sitten joku virastolla, joka kohtataan. Muuten kukaan ei edes selviä. Se on totta, että suomalaiset muutenkin täällä on vaikea saada kontaktia, jos ei ole pitkään asunut tai muuten. Mutta toisaalta, jos on pitkään asunut, se on myös maahanmuuttajien oma aloite, että ei ole tehnyt tarpeeksi. Että täällä pitäisi tehdä molempiin suuntiin riittävästi. Alkuvaiheessa on tärkeää, että suomalaiset ottaa mukaan minun mielestä, mutta jos on pidempi asunut, se on taas maahanmuuttajien oma aloitteen puute, että pitäisi itse olla mukana. Mutta miten te olette sitten mieltä, että miten tätä niin voitaisiin lähteä sitten viemään eteenpäin? Kuka tästä ottaisi koppia? Nythän kansalaisjärjestöt tekee minusta ehkä niin suurimman osan tämän kanssa, mutta voiko tähän niin yhteiskunnan tasolla puuttua millä tavoin, mitä niin kuin, mä koen, että ei jäänyt aika paljon kansalaisjärjestöjen vastuulle ja harteille tämä. Niin no vähän niin kuin tuossa alussa niin toin esille, tuo yhteiskuntaorientaatio, sitä olisi niin oltaisiin lanseeraamassa. Eli siinä tulisi tuo vastuu, oikeudet ja sitten niin ihan siitä heti alusta lähtien kerrotaan, että miten Suomessa ollaan ja toimitaan ja alkuvaiheessa. Mutta mä haluaisin ehkä palata siihen
tulkkikysymykseen siinä mielessä, että kun meillä on tilanne Suomessa niin, että on ihmisiä, maahanmuuttajataustaisia, ne on asunut Suomessa 20-30 vuotta. Ja sitten kun on palaverikoulussa, niin siihen tarvitaan paikalle tulkki. Ja sen tulkin maksaa veronmaksaja, tavallinen veronmaksaja. Ja niin kauan kun näin tapahtuu, että joku muu maksaa sen lystin, niin se ei millään tavalla kannusta maahanmuuttajia oppimaan kieltä, kun ei tarvitse oppia kieltä. Mä ymmärrän sen, että jos ihminen on asunut Suomessa 3 vuotta, 4 vuotta, 5 vuotta, se on aivan eri tilanne. Ja tietenkin on tilanteita, joissa voidaan joustaa tämän kanssa, kun on kehitysvammasta kyse ja muusta, tai vanhuudesta, mutta lähtökohtaisesti eihän näin asia laita voi olla. Sitten toinen asia tähän tulkkikysymykseen liittyy. Meillähän ei Suomessa ole tulkkilakia. Eli toisin sanoen, kuka tahansa voi mennä vaikkapa jonnekin maahanmuuttoviraston puhutteluun esittäytymään tulkkina ja tulkata toisen asiaa ilman, että hänellä on mitään pätevyyttä siihen, joka tarkoittaa myös sitä sen henkilön oikeusturvan kannalta erittäin huono tilanne oikeusturva. Ja se on taloudellisesti huono se oikeusturva ja yksilön se koko prosessi kärsii sitten siinä, koska sitten jos siinä tapahtuu virheitä, kuten varmasti usein tapahtuu, niin sitten niiden ongelmien ratkaisemiseen. Niin tämä tulkkilaki kyllä tarvittaisiin, koska ihan jopa koulumaailmassakin koen, että ei se niin pitäisi olla, että lasten pitää hoitaa vanhempiensa asioita, että tulkata sitä. No mitä se opettaja sanoo? No, mä heittelin kiviä tuossa välitunnilla. Tai kertoo pois. Niin, kertoo. Mitä hän kertoo? Niin, mutta se ei ollutkaan kiviä, vaan he heitteli itse asiassa jotain ruusunnoppuja. Niin, tai sammutus. Tämmöiseen. Että tavallaan siinä on tämmöisiä esimerkkejä, että näin ei pitäisi olla. Että juuri vähän niin kuin sä toit tässä esille, että kyllä meidän pitää vaatia maahanmuuttajilta asioita. Ja näin, mutta sitten toisaalta yhteiskunnankin täytyy katsoa peiliin, että mitä me ollaan tehty väärin vuosikaudet. Myös sen kannalta, että minkälainen kulttuuri meillä on, että miten me otetaan toinen toisiamme vastaan. Että kyllä mä huomaan, että tämmöinen kylmyys on myös lisääntynyt maahanmuuttajayhteisöissä toinen toisiaan kohtaan. Mutta mä uskon, että toisaalta tämä syy ei ole meidän ihmisten, vaan kyllä tämä sää varmasti vaikuttaa ja pimeys. Se ei ehkä niin yksinkertaista. Me ollaan lämpimämpiä sitten kesällä. Joo, keväällä näin on. Joo, ei nyt mä vähän tipuin tästä, mitä mä olin ajatellut. Sä puhuit niistä järjestöstä ainakin. Niin, että mä ehkä itse opettajana, kun kohtaan niin paljon päivittäin maahanmuuttajataustaisia lapsia ja nuoria, niin sitten just se, että miten me tavoitetaan ne kodit. Ja kuka on se, joka kertoo, miten ehkä suomalaisessa koulussa toimitaan, koska kun me järjestetään vanhempainiltaa, niin ei ne vanhemmat tule. Miten me saadaan? Mun mielestä kaikessa tässä näkyy se jotenkin se, että miten me tiedotetaan, miten asioista puhutaan, miten viesti menee perille. Koulun ja kodin välillä esimerkiksi. Niin, tai että siellä kotona on se lukutaidoton, kirjoittamistaidoton äiti. Se on että miten me saadaan se tieto ja se ymmärrys siitä, että miten suomalainen koulujärjestelmä ylipäänsä toimii. Koska eihän se lapsi välttämättä kerro, että mun pitäisi tehdä nämä läksyt koulun jälkeen. Joo, ja siis toisen polven maahanmuuttajien kanssa niin voi olla, että siis he on siinä kohtaa, että siis se isoin ongelma siinä myöskin niiden kanssa, että tulee nuorena. Siis mun vanhemmat, niiden kotoutuminen on paljon hankalampaa, tai muutenkin aikuisen paljon hankalampaa luonnollisesti, koska he on elänyt jonkun elämän tuolla jossain muualla. Kun mä tulin 5-vuotiaana, niin mä muutin Vaasaan, jossa asui pääosin suomenkielisiä. Ja mä menin suomalaiseen kouluun, mutta suurin osa ystävistä oli suomalaisia. Mä ikään kuin myös itse valitsin, että mä haluan suomalaistua tai ainakin länsimaistua. Eli jalkapalloa pelata, valita itse, kenen kanssa menen naimisiin ja kaikkea muuta. En tarkoita, että... Se solapit systeemi. Joo, ja mä päätin tavallaan toisaalta, mutta se ympäristö oli sellainen, että se teki sen, että musta tulee osaltaan suomalainen. Ja myös se, että mulla on ehkä sellainen luonne myöskin, että sä et tule kertoa mulle, että mä en ole suomalainen. Ja mä toivon, että mä levitän sitä muuallekin, että sä saat olla juuri sellainen, kun sä itse koet. Ja me tarvitaan sitä, että ihmiset kokee jonkinlaista suomalaista identiteettiä. Tietysti lapsille se on helpompi.
Mutta tosi monet lapset, niin minun tapauksessa kuin näiden toisen polven maahanmuuttajien osalta, on se, että he elävät kahden kulttuurin välissä. Eli tavallaan tämä, mitä aikaisemmin tuotiin esittää kunnianliittyvä väkivalta tai vanhemmilla on odotus, vaikka pojaltakin, että kun sä oot 25-vuotias, sun pitää mennä naimisiin ja me odotetaan, että sä menet oman maalaisen kanssa ja niin edelleen. Niin täällä on niinku haasteita näillä niinku nuorilla sen kanssa, että onko mä suomalainen vai onko mä mikä, ja tietysti se teini-ikä tulee siinä. Niin, mutta näin ehkä niinku ainoastaan liity maahanmuuttoon. Mä koen, että mä oon nyt opettajan hommia jonkin verran tehnyt, en vaan nyt vaan aikaisemminkin, niin mä koen, että meidän yhteiskunnassa itsessään ollaan niinku lähtemässä kauemmas niistä perinteisistä arvoista. Eli esimerkiksi se, että koulussa olisi kirjat ja vihot ja olisi niin kuin taulu ja opettajat ja olisi niin kuin luokkahuoneet ja olisi jonkinlainen niin kuin roti, niin kuin, että rajat rakkautta, kännykät poissa, että minkä takia me ollaan tuotu kouluihin niin kuin kännykät ilman, että meillä on mitään todistusaineistoa, että ne oikeasti edes auttaa niin kuin lasten keskittymistä ja parempaa koulupolkua ihan kaikkien lasten osalta. Ja sitten esimerkkinä niin meillä on opetussuunnitelmassa tämmöinen lausekku, että koulun täytyy tehdä yhteistyötä huoltajien kanssa. No, mä oon eri mieltä, että mun mielestä huoltajien täytyy tehdä koulujen kanssa yhteistyötä. Eli kääntää se vastuu siihen perheisiin ja aikuisiin. Niin tässä on niinku tämmöisiä asioita, mitä meidän yhteiskunnassa. Me ollaan vähän niinku tipsuttu meidän arvoista, mikä teki Suomesta tämmöisen hyvinvoivan yhteiskunnan. Hyysääjä. Joo. Yhteiskunta on äiti ja isä. Kyllä, ja lähiomainen. Joo, ja yhä enemmän. Ja tämä välittyy myös maahanmuuttajille. Kyllä. Ja jos suomalainen toimii siten, että ei ota vastuuta, niin mitä te luulette, että maahanmuuttajat ottaisi niin vastuuta lapsistaan? Joo. Mutta jos ajatellaan, että siellä kotipuolella asuu joku kielitaitoton äiti, hänellä taas on niin vaikea, että siirretään nämä vastuut hänelle, koska hänellä ei ole yhtään tietämusta mistään mitään. Siinä tapauksessa on hyvä arvioida tämä kodin tilannetta, että onko heille edes edellytyksiä tehdä tämä työtä. Muuten ehkä mä ehdottaisin sitä, että opettaja voi tarkistaa, mitä siellä kodin puolella on. Onko asiat hyvin? Onko vanhemmilla riittävästi edellytyksiä tehdä yhteistyötä? Jos ei ole kielitaitoa, miten tämä viesti annetaan perille asti? Koska lapsi ei ole välttämättä se, joka voi viedä tätä viestiä. Toisaalta on lapsia, jotka eivät osaa omaa äidinkieltä hyvin. Kielipuuteen takiakin on vaikea viedä näitä viestiä. Että mun mielestä paras asia on se, että luokanopettaja tapaa tämän vanhemman ja ottaa selvää, että osaako hän suomea ja kuinka hän edes on tietoinen koulun arvosta. Koska jos ei ole itse käynyt koulua, hän ei välttämättä tiedä, mitä koulun arvo on, että mitä hänen lapsen pitäisi oppia siellä. Ei ole itsellään sitä kokemuspohjaa. Ei ole kokemus, se on vaikea. Sitten on hyvä varmistaa, että miten mun viestit menee kodin puolelle. Tarvitko, että annan joku lappu ja kysyn, että onko joku ystävä tai perheessä joku, joka voi kääntää tätä. Jos ei ole, ehkä ehdottaisin, että jonkun ajan päästä, kun otetaan asiat talteen ja kun asioita on riittävästi paljon, kutsutaan vanhempaa ja joku tulkivalitus sitten kerrotaan näistä asioista. Mitä sitten, jos vanhemmat ei tule paikalle? Sä puhuit siitä, kun hän on toiminut opettajana näistä miten koulumaailmaa. Siis se olisi ehdottoman tärkeää, että ne vanhemmat tulisi kouluun, jotta opettajat voisi kertoa, että hei, mitä koulussa tapahtuu, missä me ollaan täällä, vaikka ne on ihan itsestään selviä ikään kuin, mutta ne pitää ihan rautalangasta. Ja että lapset on niin omaa tulevaisuuttaan varten, niin saadaan ne vanhemmat sinne kouluun. Koska mä oon itse, kun mä oon koulumaailmassa nyt opettajana ollut, niin mä oon itse asiassa jopa yllättynyt, kuinka paljon meillä on niin kuin todella törkeää jopa käytöstä maahanmuuttajalasten osalta. Siis sellaisten maahanmuuttajat, jotka tulee niin kuin kulttuurista, jossa pitää kunnioittaa ja arvostaa ja olla niin kuin, mä muistan, kun mun vanhemmat jopa sanoi meille, siis en suosittele tätä, mutta siis mun vanhemmat sanoivat, että sä voi sanoa, että mä oon väärässä. Siis meillä meni niin kuin, että mä oon niin kuin sitä sukupolvea, että oli niin kuin, että ei vanhemmille saa sanoa. Toki aikuisia sen sanon kyllä mun äidille, että hän on väärässä tai isälleni ja näin. Mutta että lapsena meillä oli silleen, että sun pitää kunnioittaa vanhempia ja ei saa haukkua, ei saa niin kuin kiroilla. Ja sitten
Se oli täälläkin siihen aikaan. Joo, ja mä en tarkoita sitä, että vain maahanmuuttajalasten osalta, vaan tätä löytyy myös suomalaislasten osalta törkeyttä. Mutta itse näin maahanmuuttajana, kun tulen tietystä kulttuurista, ja tiedän, että myös kurditaustaisia lapsia, jotka on niin kuin hiukan hävyttömiä tai törkeitä tai käyttäytyvät niin mä oon ihan siis, mä oon itsekin jopa ihan vähän yllättynyt siinä tilanteessa, että miten tämä voi olla mahdollista, koska tollainen käytös ainakin mun lapsuudessa oli niin kuin, että no, että aika moni varmasti myös saman taustan, ja tiedän, että myös suomalaiset toteaa samaa, että suomalaisessa kulttuurissa niin kuin, että lapset opetettiin kunnioittamaan ja katsomaan aikuista niin kuin auktoriteettina. Että tässä on niin kuin, ajan henki on ehkä tämmöinen tietynlainen. Kyllä, on. Joo. Voin tälle opettajana kaikkeen sanomaan siitä, että jopa pöyristyttävää käytöstä. Ja sanotaan, että ihan viimeisen 5 vuoden aikana on kääntynyt niin täysin päälailleen. Et ehkä just se, mitä me opehuoneessa ja opemaailmassa puhutaan, niin on just se, että miten me tavoitetaan ne kodit, joissa ei ehkä just ymmärretä sitä suomalaisen koulusysteemin rakennetta, koska se tukisi sitten taas niitä lapsia siinä koulunkäynnissä. Että fiksuja, kivoja lapsia, mutta kun ei saa sitä tukea sieltä kotoa. Ja tämä koskee siis toki myös täysin niin kuin kantasuomalaisiakin, että ei ole kodin tukea. Mutta että mä luulen, että monessa kohtaa se on ehkä tietämättömyyttä se tukemattomuus sieltä kotoa, kun ei tiedetä, mikä on niin kuin systeemi ja miten se toimii. Meidän isä aina sanoi, että keskittyy kouluun, olkaa hyviä koulussa, keskittykää. Mutta ei hän tiennyt, siis ei hän osannut mitään enempää niin neuvottaa tai auttaa läksystä ja muuta. Mutta se oli aina jotain semmoista, että olkaa koulussa hyviä näin. Ja muistan aina, kun tuotiin koe vanhemmille, sitten vanhemmat kysyivät, joskus saatte kysyä, että mikä arvosana, kun joskus sai huono arvosana. Joo, hyvä arvosana. Allekirjoita vaan. Ja sitten allekirjoitti sen. Ei ne edes ymmärtänyt, ei katsonut näin. Vaan luotti siihen, että välillä joskus juksatti. Tätä mä just tarkoitan tätä juksaamista tällä, että toi on niinku lapsi niinku tulkkina. Niin, lapsi toimii. Niin, se tyyppi miinus on tässä. Että siinä sitten taas, että miten ne niinku oikeudet sitten myöskään siinä tilanteessa toteutuu. No just tämä on tärkeä pointti, että miksi pitäisi panostaa, että maahanmuuttajan vanhemmat on kotoutuneita hyvin. Ja erityisesti äidit, kun on enemmän tekemisestä. Tästä tultiin tähän pisteeseen, että se on todella tärkeää, että aikuiset kotoutuvat hyvin. Ja jos ne kotoutuu, sitten kaikki on hyvin. Se on vähän niin kuin pilari. Kun talo rakennetaan, että vanhemmat on se tukipilari, että jos on heikkoa tai kotoutuminen ei niin kuin suju ja näin, niin ja varsinkin nämä toisen ja kolmannen polven, me nähdään, mitä Ruotsissa tapahtuu. Toki meillä on paljon vähemmän maahanmuuttajia näistä tietyistä alueista, mistä he tulee, Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta niin edelleen, mutta se populaatio on silti niin kuin samanlaista niin Ruotsissa kuin Suomessa kuin Tanskassa. Ja vaikka meillä on vähemmän, niin me nähdään samanlaisia ilmiöitä. Kuten esimerkiksi Suomessa, niin meillä on valitettavasti Suomen näistä jengeistä, niin 90% näistä jengirikollisista on maahanmuuttajataustaisia. Ruotsissa melkein tilastot on samanlaisia. Ja mitä sieltä esimerkiksi Ruotsista tiedetään, niin siellä jengirikolliset, siis nuoret maahanmuuttajataustaiset, on väkivaltaisia ja tappavat muita maahanmuuttajalapsia. Eli ei vaan niin kuin kantaväestöä, vaan maahanmuuttajia. Ja monet vanhemmat on sanonut, siis maahanmuuttajavanhemmat, että me lähdettiin sotaa ja kauheuksia pakoon, me ei haluta sitä samaa tänne. Ja juuri tämän takia mä oon itse nostanut näitä teemoja niin kuin esille, koska niin kuin mä sanoin, mä rakastan Suomea, Suomi on hyvä maa, mutta mä rakastan myös näitä lapsia ja näitä maahanmuuttajia. Nyt olisi hyvä elämä täällä. Että nämä ei sitten sukupuolella toiselle kasaantuisi, vaan se on vaikeampi niin kuin ratkaista. Mutta ehkä tämä vanhemmuusongelma on niin tämmöinen yleinen meillä kaikilla yleisesti. Ja tuossa hyvin tuli tähän näiden nuorten tilanteeseen, niin mä itse ehkä näen meidän koulussa semmoisen haasteen, että varsinkin jos lapsi tulee rikkinäisellä koulupolulla Suomeen, että ei ole välttämättä edes koulutaustaa, niin meillähän on niin kuin vuoden, voi olla jopa alle vuoden valmistava koulu. Joo. Ja sitten heidät vaan niin kuin heitetään sinne kylmään veteen, sinne niin 8-luokan fysiikan tunneille niin kuin vaillinaisella kielitaidolla ja opettele siinä sitten asiaa kitkasta, kun sä et edes tiedä, mitä kitka tarkoittaa. Niin tämmöinen nuori
joka kokee niin kuin joka päivä siellä koulussa olevansa huono. Tämä en ymmärrä. Niin, mutta siis se just, että mä en ymmärrä, mä oon tyhmä, mä oon huono. Niin, se löytää sen paikan, missä se ei ole tyhmä ja huono. Ja se ikävä kyllä harmillisesti on sitten ne jengit, mistä hän niin kuin löytää sen, että täällä mut hyväksytään semmoisena kuin mä oon, että täällä mun ei tarvitse osata tätä. Tämä on musta niin kuin iso ongelma meidän kouluissa tällä hetkellä, että me ei niin kuin nähdä näitä lapsia, että ne niin kuin laitetaan siihen samaan sapluunaan, missä on sitten taas ne, jotka on käynyt niin kuin esikoulusta lähtien ollut siinä systeemissä ja niin kuin rakennettu sitä systeemiä systemaattisesti. Ja sitten sinne niin kuin vaan. Ja tässä ei niin kuin lasten oikeudet toteudu millään tavalla. Että eikä se ole millään tavalla järkevää. Ei. Siis niin tämä valmistava niin tämä on yksi itse asiassa teema, mitä minulle tuli koulumaailmasta mieleen, että jos me katsottaisiin, niin kuin mä sanoin, että jos lapsi tulee 5-4-vuotiaana, lähtökohtaisesti hänen kyky oppia kieltä, sopeutua on paljon niin kuin helpompaa kuin sitten jonkun vaikka 10, 11 tai vaikka 13-vuotiaat. Jopa muutaman vuoden erolla voi olla valtava niin kuin ero, vaikka niin kuin ero siinä, niin, että miten oppii kieltä. Niin, jos puhutaan tämmöisestä yli 10-vuotiaasta, niin se, että jos hän tarvitsee sen 3 vuotta tai 4 vuotta valmistavalla, niin siitä, vaikka se maksaa ikään kuin enemmän, niin se maksaa itsensä kyllä takaisin. Ihan varmasti maksaa. Kun se, että me niin kuin pakotetaan siihen samaan vuoden tukeen, niin kuin sä sanoit, ihmisoikeuksien tai lasten oikeuden kannalta, mutta ihan siis järjellisesti ajatellen, taloudellisesti ajatellen, se ei ole järkevää, että se on se vaan se vuosi. Ja mä oon opettajan kanssa puhunut, mä oon kysynyt heiltä, että mikä se ongelma tässä on, niin on sanonut, että rahoitus. Se on se. Ja se on kyllä niin kuin harmillista, että kun tämä on kuitenkin mun mielestä, kun mä oon itse poliittista historiaa opiskellut ja miettinyt sitä, että miten Suomi rakennettiin. Suomi rakennettiin turvallisuudella, työllä ja sivistyksellä. Ne on ne niin kuin palikat, miten me ollaan päästy tähän päivään. Ja sivistys on yksi sellainen, että sen kanssa pitää olla varovainen, että ei leikata. Ja sitten vielä tähän näiden nuorten tilanteeseen, niin se, että onko vanhemmat kotona tietoisia, mikä mua itse asiassa huolestuttaa suuresti on tämä, että onko vanhemmat tietoisia siitä, että meillä on paljon lapsia, joilla on, mä varmaan tämän jo aikaisemminkin sanoin, kotikieli, mutta se kotikieli ei ole luettu eikä kirjoitettu kieli. Ja tässä kanssa tullaan tähän, että miten me saataisiin sinne vanhemmille tietoa, että meillä järjestetään sitä oman äidinkielen opetusta. Et musta tuntuu, että sekin jää niin kuin monille ihan, että ei tiedetä, että lapsi saa oman äidinkielen opetusta, koska mä näen tässä nämä kielipuolet niin sanotusti, ja säkin sanoit, että lapselle ei välttämättä yhtäkään niin kuin hyvää kieltä, vahvaa kieltä, joka vaikuttaa sitten taas niihin akateemisiin niin kuin koulutukseen ja kaikkeen. Ja me hukataan tässä niin kuin yhteiskuntana musta ihan valtavaa resurssia, että jos näillä lapsilla olisi kirjoitettu ja luettu myös se oma kotikieli, niin meillä olisi niin valtava kieli, niin, että meillä olisi kielivaranto, jolla me voitaisiin niinku olla tulevaisuudessa niinku tekijöitä. Mutta nyt venäjänkieliset on hirveän hyviä pitämään kiinni tästä, että tulee kirjoitettu ja luettu kieli. Mutta muissa kieliryhmissä tämä on tosi vähäistä tämä oman äidinkielen tunneilla käyminen. Tässä musta tarvittaisiin myös sitä äitiä. Mutta toki sitten, jos äidilläkään ei ole kirjoitus- ja luettelutaitoa, niin ehkä sitten mennään taas tähän, että monet asiat periytyy sukupuolella. No, välillä tapahtui niin, että just humanitaarisista syistä päättyneet Suomeen, ne ajattelevat, että me ollaan tehty suurin palvelus näille lapsille, ja ne ovat nyt Suomessa, heillä on hyvä kohtalo odottamassa, ja heillä ei ole mitään ongelmia. Se, joka on kohtanut ongelmia, se on ollut vanhemmat. Ja nyt lapsella kaikki hyvin, vaativat aika paljon lapselta, tukea ei voi antaa, tai ne eivät edes anna, koska luulevat, että Suomi hoitaa kaikkea, koulujärjestelmä hoitaa kaikkea, tai kun se varhaiskasvatus hoitaa meidän puolesta. Siinä tulee näille lapsille myös paineita. Koulussa eivät pärjää ja kotona taas ovat sitä mieltä, että sinulla kaikki asiat on hyvin. Lapsi on paineen alla. Eli tavallaan, että vanhemmat ajattelevat, että työ on tehty. Tai kaikki on tehty, mun ei tarvitse tehdä. Tai sitten myös ulkoistetaan sit se jälkityö, mikä ikinä onkaan. Niin koulu hoitaa sitten tämän puolen. Ja sitten just kun on tavannut tietenkin näissä niin
perheiden välisissä keskusteluissa maahanmuuttajataustaisia äitejä, niin heillä on kyllä tosi korkeat niin kuin tavoitteet omille lapsilleen, että lääkäri, juristi. Että siellä on niin kuin ihan valtavan kovat tavoitteet, isketään niin kuin 7-luokalla, että tämä on se sun tie ja susta tulee lääkäri. Ja Tuleehan minun tyttärestäni tai minun pojastani lääkäri. Joo, kyllä varmaan kaikki on mahdollista. Mutta sitten kun siellä on puutteita jo siinä niin kuin kotikielen taidoista, plus sitten niin kuin vieraskieli siihen päälle, niin ei se, niin kuin, siis, vaikka olisi kuinka kovat tavoitteet ja kaikki mahdollisuudet toki on mun mielestä aina auki, ei voi niin kuin sulkea, mutta se olisi helpompaa, jos saisi vahvempaa puhutaan kielitietoisuudesta, että se oma L1, niin kuin se kotikieli olisi vahva ja tukisi sitten sitä L2. Mä ajattelisin näin, että itse asiassa niin kuin, lähtökohtaisesti, jos lapsi menee vaikkapa Kiinaan 3-vuotiaana ja se on siellä kiinalaisyhteisössä ja hyvin vahvasti, niin se Kiinasta tulee sen vahvin kieli. Toki jos vanhemmat puhuu todella paljon suomen kieltä, niin varmasti se suomen kielikin kehittyy siinä. Niin, mutta tavallaan lapsi, joka menee mihin tahansa paikkaan tai syntyy jossakin, niin jos siellä puhutaan sitä tiettyä kieltä, mitä tahansa kieltä se on, niin se on siis siitä tulee se vahvin kieli. Että mä koen itse, että jos on niin kuin kotikielessä, siis esimerkiksi vaikka mikä persian kieli tai vaikka arabian kieli, vaikka siellä on niin kuin heikkoa tai ei puhuta hirveästi, niin tärkeämpää mun mielestä on se, että kun nyt kuitenkin maahanmuuttajat asuu Suomessa ja Suomi on heidän kotimaa, ja heistä tulee osataan myös suomalaisia, niin se voi olla se suomi sitten se kaikkien vahvin kieli. Se ei tarvitse olla se kotona puhuttu kieli, joka tarvitsee olla kaikkien vahvin. Ja toki mitä enemmän, tai nyt mitä enemmän, mutta että jos lapsi puhuu 2-3 kieltä ja harjoittelee niitä, niin sehän on vaan niin kuin hyväksi. Mutta että lähtökohtaisesti mä en itse ajattele, että se pitää olla nimenomaan se kotikieli, että jos ei kotikieltä osaa, niin sitten ei osaisi suomen kieltä, vaan että sitä voi ihan oppia sen suomen kielen tavallaan, että siitä tulee se yhteys. Olen kanssa, siitä tulee se L1, siitä tulee se language one. Kyllä, siitä tulee se niin kuin ykkös. Mutta se, että sehän on niin kuin ihan todettu, että kun kotona on toinen puhuttu kieli, niin se, että sulla puuttuu siitä esimerkiksi se kirjoitus- ja lukutaito, niin osa myös kulttuurista jää niin kuin kauemmas. Ihan tämän niin kuin identiteetin. Mä itse kielikylpyopettaja ja kielikylpyssähän on tosi tarkasti tutkittu jo silloin, kun se aloitettiin Kanadassa, että sen niin kuin L1-kielen tukeminen, kun se tulee se toinen kieli siihen päälle, niin sen pitää olla myös suhteessa, että ne tukee toinen toisiaan. Ja sen takia mä niin koen semmoista tietynlaista surua siitä, että lapsi ei välttämättä osaa mitään kieltä kunnolla. Tai jopa erottaa sitten, tai siis varsinkin pienet lapset, niin kun meillä on sisarusten lapsia, niin kun ne puhuu kurtin kieltä ja sitten ne katsoo jotain englanninkielisiä ohjelmia, saattaa katsoa, ja sitten suomen kieltä puhutaan päiväkodissa, niin sitten ne on huomannut, että nyt ne on pakko niin poistaa kokonaan tuo englanti, koska lapset menee sekaisin, ja varsinkin kun ne on 3-4 vuotta, niin ne ei osaa erottaa. Joo, siinä vaiheessa vielä se on. Ne ei osaa erottaa ja näin. Mutta ehkä tavallaan niin koskeakseni tähän aihetta, kun meillä kuitenkin maahanmuutto lisääntyy, ehkä varmasti niin työperäinen maahanmuutto, mikä on, mutta ehkä niin humanitäärisestä maahanmuutosta tavallaan siitä niin kuin, niistä ongelmista, mitä me niin puhutaan tässä näin, niin mä oon tullut siihen lopputulokseen, että tärkeää on se, että lapsi kasvaa suomenkielisessä tai ruotsinkielisessä niin kuin alueella. Niin, että kun se asuu siellä, niin se käy myös koulussa, jossa suurin osa oppilaista on suomenkielisiä. Ja myöskin ne suomenkieliset puhuu suomen kielellä. Koska mä oon tuolla koulussa, niin mä huomaan ihan suomenkielisten kohdalla. He kirjoittaa lauseen, niin esimerkiksi lauseessa on hedari. Niin mä sanon, että muuta se päänsärkyksi. Sitten ne sanoo, mitä? Mä sanon, että ei se ole hedari, vaan se on päänsärky. Niin ne ei ymmärrä. Siis suomenkielinen lapsikin jopa ei tiedä, että hedari tulee sanasta headache, joka on englanninkielinen sana, tai legit tai rage ja niin edelleen. Mä ymmärrän slangisanaa ja niitä käytetään, ja mekin käytetään minä, sinä ja näin, mutta että jos mutta me ymmärretään, että se tulee minä ja sinä. Mutta että jos nuori, joka käy peruskoulua ja se käyttää päänsäryn sisällä sijaan hedaria ja monia muita niin tämmöisiä lainasanoja, niin jos tämä on niin suomenkielisten tilanne, niin mitäköhän on niin maahanmuuttajien tilanne. Eli kyllä meidän täytyy panostaa ihan peruskoulun näihin
näihin asioihin. Eli luku- ja kirjoitustaitoa. Ihan kaikkien oppilaiden kohdalla. Enemmän kirjoja, enemmän vihkoja, enemmän luokkahuoneita, keskittymistä, vähemmän kännykkää, vähemmän ilmaa, näitä seikkoja. Ja se, että maahanmuuttaja asuu nimenomaan ja käy sellaista koulua, missä suurin osa on ruotsin tai suomenkielisiä. Koska silloin se kotoutuminen on niin vanhempien osalta kuin sen lapsenkin osalta paljon todennäköisempää. Koska sitten kun me mietitään tätä, että mikä se toinen vaihtoehto on, mitä me nähdään Helsingissä ja Turussa, meillä on oikeasti kouluja, missä 78% jopa on maahanmuuttajataustaisia, ne lapset. Meillä on lapsia, jotka on syntynyt Suomessa, ja kun ne tulee ekalle luokalle, niin ne ei osaa kunnolla tai lainkaan suomen kieltä. Ja tämmöisiä meidän pitäisi välttää. Ja mä oon myös sitä mieltä, että se laatu on kaikkein tärkeämpää kuin se määrä. Et tietysti mun maailmassa olisi ihanaa, että olisi sotia, että ihmiset voisivat jäädä kotimaihinsa ja perustaa hyvän elämän. Mutta maailmassa oli 60 miljoonaa pakolaista. Siis UNHCR:n tämmöistä nimeämää pakolaista. Useimmat niistä on leirillä tosi pitkän aikaa. Ja niin kuin tiedetään, moni on ollut leirillä, niin kuin meidänkin vanhemmat, hyvin monien vanhemmat ja sisarukset, ennen kuin ne on päässyt turvaan. Niin tärkeää on se, että meidän pitää saada se homma hyvälle raiteelle, niin me voidaan ottaa lisää. Koska jos me otetaan vaan lisää ja lisää maahanmuuttajia, ja meillä ei ole tämä homma kunnossa, niin me ajaudutaan vaan surkeampiin ja huonompiin tilanteisiin, jolloin ne, jotka on tullut tänne hakemaan turvaa, niin itse asiassa me ollaan ajautumassa niin kuin Ruotsin tilanteeseen, jossa maahanmuuttajat on tappamassa toisia maahanmuuttajia. Ja vanhemmat ajattelevat, että miten me ollaan päädytty tähän tilanteeseen. Joo, systeemi pitää muuttaa ehdottomasti. Tartun vielä nyt tähän niin kuin kahden kulttuurin välissä ja tulessa olevaan maailmaan, olette sitä maininnut. Meillä oli tässä on jo muutamia vuosia aikaa sellainen tilanne, että tämmöiset muslimitaustaiset tytöt piiloutuivat kouluun, eivätkä halunneet lähteä koulupäivän jälkeen kotiin. Ja se sitten niin kuin kumuloitui tai eskaloitui tämmöiseksi ongelmaksi, kun perjantaisin opettajakin halusi sitten päästä niin viikonlopun viettoon, niin he piiloutui vessaan ja kävi avaamassa ovia ja se oli semmoista metsästämistä. Ja sitten ruvettiin selvittää, että mistä tämä johtuu, tämä piiloutuminen. Ja kävi ilmi, että kun koulu on ainoa paikka, missä saa seurustella toistensa kanssa. Että sitten kun hän menee koulusta kotiin, niin hän on niin kotona koko viikonlopun, niin he ei saa ulkoilla. Ja sitten kävi ilmi, että on tämmöisiä nuoria, jotka on esimerkiksi, kun mäkin aina opettajana toivotan, että hei, hyvä hiihtolomaa tai hyvä kesälomaa, että nautitaan. Niin kävi ilmi, että näiden kohdalla niin he saattoi olla, että he on koko kesän kotona. Parhaimmassa tapauksessa saa mennä pikkusisarusta Lahtiin pihalle, mutta muuten ollaan kotona. Niin mä lopetin tämän hyvän viikonlopun toivottamisen, koska mä niin tajusin, että joillekin lapsille se on vankila, se koti. Ja sitten onneksi saatiin siihen nuorisotoimeen mukaan ja saatiin heille järjestettyä tämmöistä iltapäivätoimintaa. Mutta miten tämmöiseen niin puututaan? Mikä on niin meidän keinot? Mä tiedän itse lainsäädäntöä, mutta mä koen, että tuossa loukataan lapsen oikeuksia. Täysin. Ja mun mielestä vanhempien kanssa puhutteluun, mutta siis keskustellaan. Että te asutte Suomessa ja lapsilta ei voi kieltää näitä asioita, kuten leikkiminen, kaverin tapaaminen. Ja se on ehkä luontaista, että jonkinlaisia ihastumisia tapahtuu ja muuta, mutta niin, että otetaan totta kai se kulttuuri huomioon, että ei nyt ruveta ihan kaikkia niin kondomeista niin puhumaan niille vanhemmille heti, vaan niin kuin, sillä otetaan se kulttuurisensitiivisyys, mutta se ei tarkoita sitä, että ollaan kulttuurirelativistisia, ikään kuin kaikkia ymmärretään ja näin, mutta että keskustellaan että vanhempien kanssa ja sitten me mietitään, onko meidän lainsäädännössä sellaisia kohtia, että sitten jos ei tämä homma pelitä, niin meidän pitää niin lasten suojelu, huostaanotto, tämmöiset asiat ottaa siinä huomioon. Mutta ennen sitä sellaisia kevyempiä askeleita. Mä en ole ihan varma, mitkä ne kaikki on, mutta ensimmäisenä on puhuminen vanhempien kanssa. Mutta tässä on just tämä kulttuurisensitiivisyys. Me ollaan hirveän hienotunteisia me suomalaiset. Me ollaan vähän silleen, että miten tähän uskaltaa tarttua. Ja sittenhän on näitä tapauksia meidänkin koulumaailmassa, että sitten kun siihen tulee sosiaalitoimia ja niin kuin lastensuojelun mukaan, niin nämä lapset katoavat meidän koulusta. Ja sitten me viedään tuonne takaisin kotimaahan.
Näin on niin hirveän vaikea. Se on hirvittävän vaikea. Tämä on laaja ongelma, mutta mä sanoisin näin, että ensinnäkin se, että me tarjotaan ihmisille aika helposti pysyvää oleskelulupaa tai kansalaisuutta. Esimerkiksi meillä on ihmisiä, jotka saa kansalaisuuden, ei puhu oikeasti kunnolla Suomeen. Mä tiedän, tai ruotsia. Niin se on se, että meidän pitää niin tätä, että jos sä haluat saada kansalaisuuden tai pysyvä oleskeluluvan, on asioita, mitä sun pitää niin tehdä ja noudattaa. Koska niin kauan kuin me vaan, vähän niin kuin sä sanoit tässä näin, että se on sitten yhteiskunnan niin ongelma. Niin kauan kuin me päästetään niin kuin tämä vapaalle, eli kansalaisuus on helposti saatava, pysyvä oleskelulupa, perheen yhdistäminen, että yhteiskunta tarjoaa kaikkia, mutta sitten se ei vastuuta sitä, että hyvä ihminen, sä oot tullut Suomeen. Joo, sä oot tullut Suomeen, Suomi on pelastanut sut ja sun perheen. Okay? Ja täällä on tietynlainen kulttuuri, mä ymmärrän, että sä kaikkia hyväksyä, ei se tarvitsekaan hyväksyä, mutta on tietynlaisia odotuksia. Ja miettikää te lastenkin tulevaisuuden kannalta, että mikä on niin parasta, mitä te voitte niin antaa. Että te ette voi palata sinne kotimaahanne takaisin, mutta useimmissa tapauksissa eivät voi. Ja jos te palaatte, niin mä voin luvata teille, että siellä ei ole parempaa tulevaisuutta lapsille kuin se, että mitä ne saa täältä Suomesta käsin. Eli mun mielestä, niin kuin mä sanoin, että kulttuurisensitiivisyys tietyltä osin, mutta kuitenkin semmoista myös rotia, että rohkeasti me ollaan niin kuin suomalaisten arvojen äärellä. Sivistys on tärkeää, lasten oikeudet on tärkeitä, ja meidän täytyy lainsäädäntö muuttaa niin, että me vastustetaan niitä ihmisiä enemmän. Niin kuin mä sanoin tuossa, että niin kauan kun me ei laiteta tulkkipalveluita maksulliseksi vaikkapa 15 vuoden jälkeen, 20 vuoden jälkeen, niin luuletko, että ihmiset oppii suomen? Niin, kun näissäkin asioissa meidän pitäisi näitä asioita ottaa huomioon. En tiedä kaikkia, mitkä olisi ne askeleet, mutta siis semmoinen, että meidän täytyy puolustaa niitä omia arvoja. Lasten vuoksi myös. Mitäs Mari? Miten minä otan yhteyden niihin vanhempiin? Mikä on se? Kuinka se on musta tosi jotenkin vaikeaa. No ihan sillä koulutasolla, jos ajattelen, minun mielestä ensimmäinen kontakti pitäisi olla lastensuojelu. Koska ikinä ei voi olla varma, mitä siellä kodin puolella tapahtuu. Ja ne on todella haavoittuvassa asemassa ja ne pienet nuoret, jotka vielä eivät tiedä, mistä voi itse käydä hakemassa apua. Siksi lastensuojelu ensimmäisenä. Mutta vähän yhteiskunnassa laajemmin voin ehdottaa, että samalla lailla, mitä me TE-toimistossa järjestetään orientaatiokurssi Suomen arvoista ja yhteiskunnasta, työllistymisestä tai mitä tahansa verotuksesta. Että täällä tehdään samanlainen kurssi vanhemmille, orientaatiokurssi. Ja siellä kerrotaan, että mikä on suomalainen ylpeys. Kun erityisesti muslimimaissa, kun tullaan tänne, ne kohtaavat ison shokkin, koska täällä on erittäin erilainen. Mä itse olen tullut Iranista joskus 2002. Ja minä, vaikka olin nuori ja mä olen päättänyt aikoinaan, että kun mä pääsen Suomeen, mä heti pukeudun vapaasti. Heti mä laitan lyhyt hame ja sitten laitan hiukset auki. Se oli mun suunnitelmassa. Ja mä tykkäsin todella paljon tenniksestä myös. Suoraan pienellä hameella. Se ei onnistu. Itsellä se oli niin iso asia, että mä pidin mun huivista kiinni. Tuntui, että se on mahdoton. Ei voi tehdä mitään. Koska se oli todella iso ero siihen kasvatukseen. Koska tämä shokki tulee myös vanhemmille. Nuoret sitten integroitu aika nopeasti. Ehkä vuosi menee korkeintaan 2 vuotta. Sitten tuntuu, että tämä yhteiskunta on minulle, koska kaikki vapaudet saa kaikkea, mitä aikaisemmin oli mahdoton. Mutta vanhemmille se ei tapahtu nopeasti, tämä integraatio. Ja toisaalta ajattelen, koska uskontoasia on sellainen, että ihmiset voi menettää kaikkea, mutta uskontoa pitävät loppuun asti, jopa hengen asti. Siksi on tärkeää, että teille kerrotaan, että mitä Suomessa on Suomen ylpeys. Täällä on esimerkiksi sivistys, täällä on lasten oikeus, täällä on naisten oikeus, tai työ, tai mitä kaikkea meillä on Suomessa ylpeytenä. Ei ole ne, että ihan ensimmäiseksi nuori tyttö menee yökerhoon. Ensimmäiseksi
nautitaan alkoholia. Ei ensimmäiseksi, vaikka päätetään parisuhteeseen. Et kerrotaan, tämä ei ole meidän ylpeyden aihe. Se on vapaus, joka tuo ja valinnanvara. Ihminen, jos on kiinnostunut, voi kokeilla, mutta se ei ole pakko, että perheenäiti ensimmäiseksi nauttina alkoholista. Koska kun tullaan sieltä, luulevat, että no mitä seuraava yö pitäisi poika päästä yökerhoon. Ja tyttö on raskaana, ottaa huumeita, se on se kaikkein pahimmat pelot. Joo, heti pelot tulee. Ja se on niin todellinen pelko, että se varmasti tapahtuu. Jos otetaan tai annetaan se ohje tai nuora yhteiskuntaan, se yhteiskunta suoraan vie näihin polkuihin. Et sitä kerrotaan, että kukaan ei vaadi, että tekisi niin isoja muutoksia itselleen. Joo. Eli jos mä nyt vähän niin rupeaisin tässä pikkuhiljaa summailemaan tätä meidän keskustelua, niin että saa yleisökin esittää kysymyksiä, jos on kysyttävää. No, mielellään. Ehkä niin kuin se kopin ottaminen heti, niin ihan kenestä tahansa, joka tänne tulee. Kuka se sitten on, niin se jääkö sitten seuraavaan keskusteluun, että kuka sen kopin ottaa ja mikä se on se instanssi. Mutta että se kopin ottaminen ja sitten mitä mä nyt ehkä tästä olen sanonut, että se tiedottaminen ja millä tavalla tiedotetaan. Se ei jää sen TE-toimiston varaan, koska välttämättä se ihminen ei päädy koskaan sinne TE-toimiston niin sanotusti. Ja eikö meillä nyt vielä muutu niin, että kunnat ottaa? Joo. Niin. Työllisyyspalvelut. Niin. Mutta jos mä saan tähän vielä tähän liittyen, että miten sitä tietoa niin, levitetään. Mä teen siis puhujakeikkoja, luentokeikkoja. Mä käyn puhumassa muun muassa kunniaan liittyvään väkivaltaan liittyen rasismiin. Okei, mielelläni tulee. Ja käyn niin kuin ympäri Suomea, kutsutaan erinäköistä aiheita. Yleensä se liittyy Lähi-Itään, islamiin, naisten asemaan ja niin edelleen. Kun mä oon nyt myös opettajana nyt toiminut, niin mä oon sitä monissa paikoissa tuonut esille, että on hirveän tärkeää, että kun me tehdään sitä tiedotusta, ja me puhutaan usein tiedottamisena Ylenä tai paperiversiona tai jotain videoita tehdään, ei. Miten me kohdataan näitä maahanmuuttajia? Me tarvitaan maahanmuuttajia itse, jotka ovat niiden suomalaisten kanssa, jotka ovat asuneet Suomessa hyvin pitkän aikaa, jotka tuntevat sen kulttuurin ja käyvät sitten missä tahansa orientaatiossa se on. Oli se sitten koulu. Opettaja tarvitsee jonkun maahanmuuttajataustaisen henkilön, niin käy sitten rehtori, opettajat ja pari maahanmuuttajataustasta. Käy puhumassa tälle tietylle porukalle maahanmuuttajavanhempia siitä, että mitä teiltä odotetaan, minkälainen Suomi on ja mitkä mahdollisuudet lapsilla on ja niin edelleen. Eli tarvitaan niitä maahanmuuttajia. Totta kai niin työelämäänkin niitä tarvitaan eri puolille, mutta myös tässä niin orientaatiossa niitä maahanmuuttajia tarvitaan, koska silloin se kosketus tulee johonkin tuttuun ja turvalliseen. Et jos tässä he on pärjännyt, he sanoo, niin ehkä se onkin näin. Koska mä itse, kun mä tuolla opettajana olen, niin mä huomaan maahanmuuttajissa, että osa heistä katsoo mua, että okei, toi on samanlainen kuin minä. Mä ihan huomaan, ilman että ne sanoo mulle, mutta mä huomaan sen ja pidän sitä hirveän tärkeänä, että mä oon ikään kuin heille esimerkkinä siellä. Sitten toinen asia, jonka haluan tästä ikään kuin kulttuurisensitiivisyydestä nostaa, kun meillä oli 5-4-luokkalaisia, meidän piti seksuaalikasvatuksesta puhua näille nuorille, ne oli maahanmuuttajataustaisia tyttöjä. Ja he oli, että opettaja, mä en halua kuulla mitään seksistä tai kondomeista tai mitään näin ja muuta. Ja sitten mä niin kun sanoin, että tiedätkö että jossain päin maailmaa on ihmisiä, jotka eivät tiedä näistä asioista. Ja on maita, jossa esimerkiksi nuoret tytöt naitetaan vanhemmille miehille. Sitten joku oli, että hei, mun täti on naitettu joskus, mennyt naimisiin vanhemman miehen kanssa. Tai sitten mä kerron, että jossain maissa tapahtuu tällaista ja ne on niin kuin, että meillä päin tapahtuu tota. Niin mä sanon, että mä kerron, että onko tämä teidän mielestä hyvä asia? No ei ole hyvä asia, me keskustellaan siitä. Ja tavallaan me lähdetään nuorten kanssa niin kuin avaamaan niitä, että minkä takia me opetetaan näitä teille. Me opetetaan sen takia teille sydämen eri osista, verestä. Esimerkiksi joku saattoi pelätä verta, ja mä olin, että tämä on niin 10-11-vuotias nuori tyttö, joka kohta tulee kohtaamaan verta. Niin kuin luonnollisesti niin että meidän on pakko puhua, meidän täytyy saada se kohtaamaan se veren, tai sitten seksuaalikasvatuksesta. Niin yhtäkkiä niin kuin muuttui tämä lasten ajatus. Ne oli ihan yhtäkkiä, ei me puhutaan näistä, että me halutaan ja niin kuin vaativat ikään kuin. Ja lasten kanssa se ei vaadi hirveästi, että se muuttuu se mielipide, mutta aikuisilla se on pinttyneempää. Se on paljon pinttyneempää.
Mutta sitten on ne kodit, jotka kieltää. Meillä oli esimerkiksi muutama vuosi sitten oli Helsingin kaupungin järjestämä sateenkaarityöpaja, josta nousi ihan valtava haloo niin lehdistössä kuin sitten niin vanhempien keskuudessa. Sieltä tuli siis ihan vanhemmat oli. Nekin vanhemmat, jotka muuten tulisi kielsiä. Meidän lapsi ei sitten osallistu työpajaan. Ja sitten on niin kauhean sääli. Joo. Ja yhden niin vielä tuossa, kun sä puhuit siitä uskonnosta ja näin, niin mä pidän niin huolenaiheena, että tiedän, että on perheitä, jossa niin vanhemmat sanoo lapsille, että hei, että tärkeämpää, tai siis antaa ymmärtää, että tärkeämpää kuin koulunkäynti on. Sä rukoilet 5 kertaa päivässä, koska tämä elämä on vaan kerran ja kuoleman jälkeen on ikuinen elämä. Ja jos tämmöinen leviää niin kuin yleisemmäksi, niin se on aika toivotonta ikuisen elämän kanssa niin kamppailla. Niin taistelista vastaan. Joo. Ja minulla myös olisi sellainen toivomus suomalaisille, että kun joku maahanmuuttajanainen haluaa pitää ääntä ja kertoa, että mitä ongelmia siellä taustalla on ja mitä toiveita hänellä on, vaikka aikaisemminkin mä olen maininnut aika paljon, että just muslimimaissa, vaikka koko maailman laajuisesti näistä asema on heikopi. Ja meidän kaikki maahanmuuttajaryhmätkin on sellaisia, että ei ole just tasa-arvoisia, koska tasa-arvo ei ole toteutunut koko maailmassa hyvin, mutta erityisesti on se siellä haavoittuvassa asemissa naisia, joita toivon, että niitä kuunnellaan. Jos joku on toivonut, että just vaikka muslimikulttuurissa naisten asema on heikompi, työllisyys ei ole helppo, että pitäisi kamppailla kodin sisällä, sitten pitäisi kamppailla oman taustan, jos ei ole kouluttautunut, ja taas pitäisi kamppailla, että löytää työtä suomalaisesta yhteiskunnasta. Että heillä on monta ongelmia tai esteitä, kynnyksiä, jotka pitäisi ylittää. Ja loppujen lopuksi, jos pääsee vaikka yhteiskuntaan ja kertoo, että no, meillä kaikki asiat ei ole hyvin. Sitten joku suomalainen, suvaitsevainen, hyvä ihminen ei sano, että ei kun teillä kaikki on hyvin. Et siinä vaiheessa ihminen pettyy, että kukaan ei ottaa asiaa tosissaan. Et silloin pitäisi oikeasti tehdä jotakin. Et siellä, kuten Saidi sanoi, että kunniaväkivalta, se on todellinen asia. Tyttöjen asema, se on todella heikko. Vaikka on asunut vuosia Suomessa, edelleen heiltä vaaditaan tiettyjä asioita, mikä poista ei vaadita. Tyttöjen elämä on paljon vaikeampi. Täällä on monenlaisia vapauksia, joka tiettyjä tyttöjä ei osaa edes unelmoida Suomen sisällä. Et niitä pitäisi katsoa, koska se vaikuttaa koko maahanmuuttajien mainitseen. Se vaikuttaa koko ryhmään. Niitä otetaan tosissaan ja autetaan heitä. Ja Ruotsissahan on siis tämmöinen tutkimus tehty maahanmuuttajataustaisista tytöistä ja sitten versus Ruotsin kanta ruotsalaisista tytöistä, että oliko se 4. luokkaan saakka maahanmuuttajataustaisista 5. luokkaan saakka, niin kokee olevansa osa sitä luokkaa. Kokee, he leikkii yhdessä, he tekee yhdessä. Ja sitten kun teini-ikä tulee kehiin, niin he niin kuin jää siihen omaan porukkaansa, koska he ei koe pääse uimaan. Ja sitä kautta he myös sitten niin kuin marginalisoituu, koska se kaikki muu jää niin kuin pois. Mutta tämä on just se, että kun me tullaan tähän tilanteeseen, että koulussa vanhempi sanoo, mun tyttö ei mene enää uimaan, 3-luokkalainen, 10-vuotiaasta, 11-vuotiaasta, niin voittaako se suomalainen arvo vai voittaako se tulija? Joo. Ja jos me ruvetaan, että yhteiskuntaan sopeutuu jokaisen tulijan niin kuin omaan arvoon tai näin, niin vaikeaksi menee kyllä. Et tietyn tasoinen monikulttuurisuus, moniarvoisuus on hieno juttu, kun se on ei pois ihmisten ihmisoikeuksista. Sitten puhutaan näistä tietystä asioista, kuten tasa-arvo. Suomalaisen täytyy pitää, että näin meillä Suomessa toimitaan. Ja jos ei onnistu, niin sitä täytyy Hei, kiitoksia.